Hyvää päivää vaan sinnekin, veneilyn ystävät, muutenkin sähkövenefriikit. Tässä on Mikkeliin päin menossa taas kerran, 3. kerta itse asiassa ja Vimakorille ja nyt mä kyllä sanoin semmosia asioita, mitä ei pitänyt tässä vaiheessa sanoa, eli otetaan sanat takaisin. Saakka tanassa, te tokille onnassa, sä oot sättyneet miettimät, isoi sun mesuna sälkämpinä ja nää. Elikkä, ei mennä asioiden edelle. Muutama semmonen oikaisu tuohon moottorin potkuriasennukseen. Taas keskusteltiin maahantuojen kanssa. Elikkä kun moottori asennetaan tämä sokka, mikä tarkoitus sillä sokalla on? No, minäpä kerron. Elikkä kun karautetaan tai jos karautetaan moottori kiveen, niin tää sokka todennäköisesti on sen verran heikkoa tekoa, että se katkee ennen kuin ropellin korjaan potkuri tai sitten moottori menee itsessään rikki. Eli tää sokka sitten uhrautuu ensimmäisenä. Sen jälkeen kun laitettiin potkuri kiinni ja siihen laitettiin tämmönen välikappale, jonka nimeä en viimeksi maininnut, eli kyseessä on sinkkianodi. Ja idea tällä sinkkianodilla on, että se uhrautuu ennen muita moottorin osia, eli tämmönen kuluva osa, joka pitää vaihtaa. En osaa sanoa, varmaan useita vuosia menee, mutta mieluummin vaihtaa muutama euro tämmöiset pienet kuluvat osat kuin se, että moottori sitten leviää, jos sattuu jotain hämminkiä. Sitten siinä pohjassa oli tää evä. Valmistajalta äärimmäisen fiksu veto tehdä tästä evästä irrotettava versio. Monessa moottorissa tämä on kiinteä, eli jos karautat kiveen ja evä lähtee irti, niin millä sen kiinnittää enää siihen? No, valmistajat on tehnyt tästä sitten irrotettavan version. Kuten videollakin näkyy, niin muutamalla ruuvilla sen saa siihen kiinni. Tässä on vähän tämmönen win-win situation, eli valmistaja saa varausilla hilloa, eli rahulia. Ja toisaalta taas sitten käyttäjä niin saa sitten pitempiaikaisen moottorin käyttö, eli mun mielestä ihan hyvä juttu. Se näistä moottorin nuansseista ja ei muuta kuin ruvetaan käymään läpi seuraavaa projektin vaihetta. Eli nyt on tarkoitus siis edetä projektissa siten, että rakennetaan pohjalevyt. Ja näiden parissa on itse asiassa jo askarrellut ja nyt joudun tälle jälkikäteen kertomaan, mitä kaikkea on tullut tehtyä. Ja arkistomateriaalia on vähän huonosti seuraavista työvaiheista, joten voi olla vähän sekalaista seurakuntaa, mutta koitetaan saada semmonen hyvä paketti tästä leivottua. Eli levyjen tekovaiheessa ensin piti luonnollisesti ottaa mitat veneestä. Tämän jälkeen mä etsin isoja pahviarkkeja. Ja sen jälkeen yksinkertaisesti tämmöisellä köyhän miehen työkalulla rupesin sitten piirtää arkkiin veneen muodot. Ja muodot kun olin saanut piirrettyä tähän arkkiin, paperiveitsellä leikkasin ja kävin aina mallaamassa veneeseen ja onnistumisen ja onnistumisen kautta sitten sain vihdoin nämä arkit istua veneeseen ja tämän jälkeen kävin ostaa vaneeria. Vaneereita testasin eri paksuuksilla ja 18 millinen filmivaneeri sitten oli lopulta mikä tähän päätyi. Ja siihen kaavat päälle, tussilla piirrettiin kaavat vaneeriin ja sitten tuolla kuviosahalla Simon kanssa sitten leikeltiin. Se oli kyllä melkoista puuhastelua. Siinä joutui teriä välillä hakemaan kissoja ja koirien kanssa pitkin kyliä. Ja no, levyt saatiin leikattua ja laitettua pohjalle. Tässä sitten huomasin vaan semmoisen pikku erheen, eli yhden levyn paino oli noin 25 kiloa. Oho, haukka. Aika hieno. Niin, 25 kiloa oli yhdellä vaneerilla painoa. Miettii, että 4 vaneeria tulee veneeseen. Kaikki nyt ei ihan tismalleen samankokoisia, mutta arviolta semmonen 100 kiloa olisi tullut painoa vaneereista, jotenka vaneerit päätyi sitten loppupelistä niin Simon puutarha vajaa ja Jarin tämmöiseen puutarha-arkun kanteeli. Ja meni loppupelistä sitten hyvään tarkoitukseen, mutta vaneerit siis ei tullut kyseeseen enää sitten tässä vaiheessa projektia.
käytännössä lähdin sitten internetistä metsästämään sitten uutta levymateriaalia, ja näistä levymateriaaleista voidaan sitten puhua myöhemmin vähän lisää, mutta tässä välissä sitten Simon kanssa ruvettiin miettiä, että todennäköisesti oli levymateriaali mikä hyvänsä, niin keula levyn alle joutuu tekemään jonkun tukirakenteen, jotta kun siinä kävellään, niin se on mahdollisimman jämäkkä. Se ei saa nitkua yhtään. Niin alumiinista sitten ajateltiin se askarella, ja tekijäkin löytyi, kun tuo alumiinin hitsaaminen vaatii vähän spesiaalityökaluja, niin Äänekoskelta Mika lupasi sitten semmosen hitsata. Voitais nyt palata vähän kesäisempiä tunnelmia ja käydä katsoa minkälainen reissu oli tuo Äänekosken reissu, joten palataan kohta sitten näihin pipokeleihin. Niin palataan.